pelaan peliä Xbox Game Passin kautta, niin tää on silleen, mä oon kysynyt tän sulta miljoona kertaa, mutta kysytään uudestaan. Voitko nyt joka kerta, kun mä avaan pelin, niin... Kiitos. I want to play the game. Terve, se on Kimmo tässä ja Aragami 2. Hienon näköinen toi ulkoasu, mitä nää on tehnyt tolle päähenkilölle. Ano no honda wa nisho. Morisele wa shawa no rashomo. Goro kaishu shana. Teema näköjään kuin ykkösellä, daa, koska sama pelisarja. Mulla on aika high hopes. Mä tykkäsin tosi paljon Aragami ykkösestä. Mm-hmm. Okei, vähän hassu toi. Persien päällä oleva. Okei. Okay. Tämä on kuollut pivotti siinä. Noin. Joo. Ahaa. Hey, my shadow leap use stamina. Okei. Okay. No. Set to drop. Joo. No. Oi. Ah, siisti. Eli jos mä hyppään tänne, niin se käyttää mun aika nätti. Tykkään. Tykkään. Onko siellä ketään? Ei oo ketään. Oo, oh, älä lagi. Mikäs täällä on vaan lukossa oleva? Reach the area. Stealth. Use environment. Joo, kyllä, kyllä. Ja sama juttu kuin... Okei. Samaa kivaa hiipimistä kuin... Aha. Joo, no niin. Reach the area. Oho, mulla on aika vähän helaa. Joo, kiitos, ei. Okei, mistähän mä näen? Okei, eli kun mä oon vähän aikaa paikalla, niin se näyttää mulle sen. Shadow Vision. Oh. Tää on kiva. New Shadow Vision survey. Joo. Joo, okei. Okay. Tykkään tosta pikku tatsista, että se niinku ottaa ton käden tohon. Odottaa, että noi menee tosta. Et sä mitään nähnyt. Pyssun kissun sieltä.
Okay. Hmm? Well, that's odd. Miks mä en pystyisi tohon kiipeen? What the fuck? No. Tosi smoothilta verrattuna siis tohon ensimmäiseen Aragamiin. Aivan niinku huikee muutos. Support item, support your friend, different insta. Okei. Mä luulin, että me saatais tosta miekka. Mutta me saatiinkin siitä vaan Assassinations and Knockout. Unbearable. Kuuleeko tota... Me ei ruveta kauheasti venailee. Hmm? Mitä siinä luki? Ai vitsi, ne meni kyllä vähän ohi tää opastus. No. Otetaan tosta noin. Hop. Ja... Throw! Heippa! Wii, sinne meni. Eikä tuu takas. Niin. Täällä ei ainakaan toistaiseksi oo. Niin, ei toistaiseksi ollut. Nyt on. Fire action. Ahaa, sometimes combat is inevitable. Inevitable. Eli en voi väistää kompaktia. When opponent's stamina depletes, you're able to critical attack. Joo, critical attack, combat execution. Ei tässä nyt ruveta mitenkään jeesustelemaan tällä hetkellä. Laitetaan hiljaiseksi ja ui! Heippa! Ollaan tyytyväisiä nyt tähän. Tämä on mitään ihmeellistä. Reach the arena. Aerial assassinations, yes. Voi vittu! No se meni hienosti. Olisi ehkä pitänyt olla stealthy modis. I think. Mirri pois. Heitetään ne tonne alas, niin tota ei jää todisteita. Fiiu! Sinne men. Ylhäällä on joku. Lean on the wall. Tästä mä en ihan hirveesti tykkää, että se tulee tohon. Tota... Voisitko nyt... Kiitos. Mirror boys! Sitten... Täällä on joku tykki. Okei. Create your own path. Traverse next area using everything you learned so far. Engage in combat, eliminate your opponents from the shadows or sneak undetected, it's your choice. Crystal C, joo. Ei mitään ihmeellistä. Ehkä.
Mulla on ainakin joku, tullut joku. Mitäs täällä alhaalla? Näenkö mä ketään? En. Täällä. No voi vitalinen. No otetaan, että se kääntyy uudestaan, koska me ei haluta riskeerata nyt tätä. Vähän oli taas tämmönen sarjassamme. En tiedä, onko täällä ketään, mutta epäilisin, niin meni vaan. Mä epäilen, että mun pitää mennä tänne. Pysyppä nyt. Joo, no sinne tulikin toi keltainen. Mulle tulee vähän silppuri mieleen tästä Soldier 1:stä. No siitä on hyvä lähteä Aragami kakkoseen. Nice. Semmonen prologi. No mutta samat elementit. Kiva hiipin. What? Toi ei kyllä pääse helpolla, toi kaveri. Shiri, niirada, wata samane. Teni kaiba. Tarabu meni, aina. Moriseli no, imune.
todo in the village fare no rasho wari to ini gado al taishu ini vado denin wari soro gado tera no ka kiri udanaiko. No se oli nopee. Nyt näyttää paljon tutummalta. Denisona, ini aita. Shiri, akurotsuba. Komede. Wata, kakuregasho. Deni, ini furuga. Bo, nie saradoishi. Wata katashi, korotsuba meini karano. Aza. Rashomo, Koroku Wataemo, Kakuregamo, Inikaso Village, Waino Moreseli, Atama Uradeko, Bo, Gado Dawari, Donoko Upoda, Watai Revinado, Atani Masuko, Vitomenso, Karakai Shinaide. Asikuniema. Surado den yashoke modo deka. Antelie. Wata furogatsu. Aso. Bazado fubanoka. Nieno. Den yotsu afukuto. Niyubi wa madu aso. Saruta koshuko deni fuma no saka. Some via wata. Ah, niigano. Wata, ini no kakuna, derishu. So, fuma no saka da. Aragami kono beta. Sho. Iwao. Aha, lähtö Iwao. Mielenkiintoinen lähestymistapa verrattuna esim. Ykköseen. Okei, eli tällä mä näen myös nää niin kun... ja mun piti niinku tulla tänne. Niinku for fuck's sake. What? Miten se katasi on niinku tuolla? Akatsuki. Akatsuki.
Joo, rumor has it's all scroll. Do Iwao ka. Retrieve it from the Iwao. Okei, eli onkohan nää tullut sivutehtäviä sun muita? Onkohan tää vähän enemmän open world? Joo. Joo, tää itseasiassa on. Täällä on erilaisia. Tai en minä tiedä onko tämä, mutta... No, Iwao ka. Joo. Onko tässä monin pelimahdollisuus? Toki ykkösessäkin oli, että se ei sinänsä pitäisi niinku ihmettää. Aha. Okei, mikä on mun tehtäväni? No mutta hei, tähän on hyvä lopettaa. Ei tule liian pitkää videoa. Niin tota, lähdetään prologin jälkeen niinku oikeesti ensimmäiseen tehtävään. Niin kiitos kun katsoitte, tykätkää, tykkäsitte. Jos ette tykänne, se on voi. Mennään ensi kertaan. Moro!